Joo. Tuossa vähän niin kuin pähkäili, että pitäisikö laittaa nuo kuulokkeet korvaan vai ei. En tiedä. Mä nyt kokeilen pienen pätkän tässä katsoa, että onnistuuko se tällä lailla vaan vai olisiko se turvallisempi olla tämä naama piilossa siellä kuulokkeiden alla. On jotenkin pöljää, kun Jonna ei ole tässä. Yleensä kun me on tehty tässä näin tällä lailla TV:llä, niin sitten meillä on ollut niin kuin molempien naamat. Voi katsoa toista aina, kun juttelee. Nyt ei ole. Nyt ei ole kuin oma naama tuossa alapuolella ja silti mun pitäisi teitä katsoa sinne ylös. Mitä kuuluu? Laitokin sinne johonkin omaan juttuun, niin että mitä teille kuuluu. Ja sinne muutama laittokin sitten, että mitä kuuluu. Että kesä alkaa olla menossa. Tuli syksyn eka päivä. Ja oltiin tuossa Vaasassa kylässä. Yhden meidän pojan, nuorimman pojan kummien luona käytiin tuossa ja siellä oli kuule semmoinen ruoka. Pitää oikein kertoa, mitä ruokaa oli. Oli tämän talon isännän kotiperua semmoinen ruoka. Kun niillä oli ollut sitten silloin kun hän oli ollut lapsi tai nuori tai mikä ikinä, niin heillä oli ollut sitten kasveja. Niin mä sen ymmärsin, että heillä oli ollut niinku tomaattia ja tämmöistä. Ja sitten kun tuli niitä tomaatteja, niin sitten ne huonot tomaatit, jotka ei ollut tomaatin näköisiä, vaan oli vähän vintturoita, niin ne oli sitten käytetty tämmöiseen ruokaan. Niiden äiti oli tehnyt semmoista. Että tomaattia, niin kuin näin silpun, mutta nythän ne oli tehnyt tietysti tölkistä sen tomaatin, kun ne meille tarjosi. Mutta jos nyt ajatellaan, että vaikka tölkistä otat, niin sitten paat semmoinen yhden tölkin näin plumps. Ja sitten oliko nyt 2 vai 3 plumpsia sitten vettä siitä samasta tölkistä saman verran. 2 tai 3 kertaa. En minä muista enää. No kumminkin. Sitä sitten hautteli. Sitten se oli laittanut sinne makuja. Se oli laittanut niin kuin sitä sen verran, kun oli iso kattila, niin sitten oli 3 liemikuutiota, oli kasvista ja lihaa juttua ja sitten siinä oli vasikkafondia ja jotakin muuta valkosipulia ja tämmöisiä näin, niin kuin mitä nyt ihminen haluaa maustaa. Ja sitten oli laittanut, kun heillä oli semmoinen tapa, että kun he käy kaupassa, niin ne ostaa jauhelihaa näin ja sitten ne paistaa näin. Ja sitten sen jälkeen pakastavat semmoinen 400 tai 500 grammaa aina semmoiseen niin kuin yhteen astiaan. Tai onko se astia tai muovipussi tai mikä nyt ikinä, mutta semmoinen satseja. Ja sitten kun tekee ruokaa, niin ottaa valmiiksi paistetun jauhelihan sieltä pakastimessa ja sinne vaan kato kastikkeeseen sulamaan. Niin nyt oli tehty sitten sillä lailla, että kun se oli hetken aikaa muhinut siellä se mikä se nyt on, se tomaattimössö. Niin sitten sinne oli se jauheliha laitettu. Ja sitten siinä oli se taas muhinut ja sitten oli keitetty makkaroita ollut keitetty. Kun makaronit oli keitetty ja sitten hummautettu makaronitkin sinne sitten. Niin se oli aika hyvää. Piti ottaa toinenkin lautasellinen. Me ei oltu koskaan tehty. Niin, mikä unohtui. Siellä oli tietysti kermaa ja vähän maitoakin. Että oli niinku vähän sakeampi. Niin oli hyvää. Että varmaan yritän itsekin tehdä joku päivä sellaista. Joo, ja sitten me syötiin jäätelöä ja siellä oli lakkoja. Tytär oli kerännyt lakkoja ja varmaankin viime talavelta sitten tai syksyltä ehkä. En minä tiedä milloin ne lakat tulee vai onko ne nyt jo tullut. En minä tiedä. Oli miten lystää. Sitten niillä oli hunajamarjoja, niitä semmoisia mustikan näköisiä, mutta semmoisia pitkiä. Niin niitä sitten saatiin eka kertaa maistaa, mä en ollut koskaan ennen maistanut. Nämä on hyvänmakuisia, semmoisia niin kuin mustikan makuisia tai sellaisia. Niin sitten innostuttiin, että mistä te olette ostanut sellaisia pensaita ja sitten otettiin selville, että mistä ne on ostanut. Niin meidänkin pitää ostaa ja laittaa semmoisia, kun ne oli hyviä. Ja sitten oli mansikka, omaa mansikkahilloa ja
Ja sitten me vietiin sinne karkkilaatikkoja ja limsaa ja näin. Sellaista tehtiin siinä. Käytiin hakemassa meidän neljänneksi vanhimmalle lapselle silmälasit, ensimmäiset silmälasit. Käytiin viikko sitten liikkeessä tuolla Vaasassa. Ja sitten se kävi siellä niinku ensimmäistä kertaa ikinä niinku näyttämässä silmänsä. Ja saihan se silmälasit, kun se oli ruvennut koulussa ihmettelemään, että kun hän ei taululle näe. Niin tuli silmälasit nyt sitten. Niin tänään käytiin hakemassa, niin sitten se laittoi ne jalakaan. Ei ne jalakaan laittanut! Ei nyt jalakaan silmälasia laittanut, vaan silmiin. Ei siinä liikkeessä, totta kai kun se kokeiltiin ja laitettiin, että onko nyt hyvät ja näin. Niin mutta sitten kun mentiin siitä heti kun mentiin liikkeen ulkopuolelle, niin mä sanoin, että laitaks nyt ne silmää, että mä oikein kuvaan ja mä katson, että minkä näköinen sä on. Enkä mä muistanutkaan siinä kuvata kuvasta ulkona sitten. Niin katsottiin sitten sitä ja mä sanoin, että näätkö sä kuinka hyvin ja nyt näkee tosi hyvin, että kauas siellä kaupassakin näkee tekstejä näitä. Niin oli hyvä, että ostettiin. Ja sitten mä kysyin, että onko sillä mulla on kun ostaa uudet silmälasit tai tuolla lailla ja opettelee niitä silmälaseja käyttämään, niin sitten on näin niin kuin maa menee mutkalle. Niin se sanoo, että joo, tuntuu niin kuin olisi jossain huvipuistossa. Sehän kestää, kato, muutama päivä semmoinen jännä olo, että miten tämä nyt on, tämä maailma. Semmoista kuuluu tänne. Sitten kuuluu semmoista, että äsken kun tultiin kotia kohti, niin alkoi sitten satamaan ja minä houkuttelin, melkein aikuiset pojat on nuo pienetkin pojat, niin että ettekö te nyt leikkaisi nurmikota, toinen leikkaisi etupihaa ja toinen takapihaa, se on vähän myrkkyä. Niin sitten jollain lailla lupasivat. Ja sitten rupesikin satamaan vettä, niin heti, että jes, jes, jes. Mä ajattelin, no siinä tapauksessa pidetään perheilta, että pelataan korttia ja noppaa ja tämmöistä näin. Sitten tultiin pihaan, mä sanoin, että ei täällä ole juuri mitään satanut, että naapureissa kuuluu, kun siellä leikkurit meni menemään. Mä ajattelin, eiköhän ole nyt, että menette leikkaamaan. Ja ensi alkoi sitten tämä vanhempi poika leikkaamaan. Niin siellä meni sitten 5 minuutin päästä, se tuli, että sarvi on irti. Kato se, millä työnnetään, niin se on lötkönä siellä näin. Niin ne on nyt sitten miehen kanssa siellä, mikä mulla tuli suusta, joku hampaankolosta, joku jauhelihampala. Niin miehen kanssa siellä värkkäävät sitten, että miten ne saa sen sarven kiinni. Kuulin vaan, että puhuvat, että hitsauksesta lähtenyt joku liitos. Niin se on aika tympeä työntää, kun poika esitteli, että ei täällä saa mitään työnnettä, kun työnt yrittää työntää eteenpäin, niin se lötkönä menee varsin, mutta kone jää siihen. Ja sitten kun yrittää vaihtaa suuntaa, niin sarvi kääntyy, mutta kone on edelleen tuossa. Niin oli ihan irti se, irti poikki se. Sovisi ennenkin ollut jos jonain vuonna, niin samaa hommaa ja nyt oli sitten irronnut taas jostakin. Semmoista meille kuuluu. Ei meillä oikeastaan mitään muuta. Mä oon ollut ihan kotosalla tässä. Oon kahtonut semmoista, aika paljonkin Netflixiä ja tämmöisiä muita maksullisia kanavia. Niin oon kahtonut. Monia semmoisia sarjoja, mitä te olette ehdotellut mulle, taikka sitten Jonna on ehdotellut, niin oon. Niin minä tässä kesällä niitä kahtonut. Ja nyt minä oon kahtonut melkein loppuun tämän ruotsalaisen sarjan, tämän Bonusfamiljen. Eli siis bonus, olikohan se yksikössä, mutta suomeksi se on bonusperhe. Ja se on niin kivaa. Se on niin, mä suosittelen kaikille, jotka haluaa katsoa ruotsalaista sarjaa, niin kattokaapa sitä, mitä tämmöiset ydinperhe ja sitten kun ero tulee ja sitten on nämä uudet perheet ja uudet sisarukset ja kaikki tämmöiset, mitä kaikkea voi mitä kaikkea voi elämässä olla sen jälkeen, niin kuin vaikeampaa tietysti, tai hauskempaa, tai mitä ihmisten välisiä riitoja tulee, ja kaikkea tämmöistä, tai sitten anoppi tulee jatkuvasti kyllä, ja tämmöisiä monilla ihmisillä on tällaisia juttuja. Niin on hyvä sarja, suosittelen.
Mä tykkään siitä ruotsin kielestä. Moni suomalainen ei tykkää siitä ruotsin kielestä, mutta minä tykkään. Joo. Sellaista. Katoin sen Syöksykierrekin sarjan silloin joskus. Milloinkaan mä sen sain katsottua. Mut katoin. Se oli hyvä kanssa. Se oli niinku tämmönen, onko se nyt lääkärijuttu tai tämmönen. Se tuli Yle Ykköseltäkö se tuli vai? Kuitenkin Areenasta mä sen katoin tuossa. Siinä oli muutama jakso, kausi, jakso varmaankin. Mm, oli hyvä. Suosittelen sitäkin. Kahtokaa läpi kaikki, mitä mä sanon. Olisi kiva, kun joku olisi tästä mun kanssa höpöttelemässä. Itsekseen on vähän typerämpää. Mm. Joo. Mä oon miettinyt tämmöistäkin asiaa esimerkiksi, että miten ihmiset, säilyykö kaikki ihmiset näitä kaiken maailman manuaalia ja takuulappuja ja tämmöisiä. Miten te säilötte? Onko teillä tapana, niin kun, että aina säilötte kaikki? Onko teillä kaikki niin kun, samassa paikassa ja näin? Mulla on nykyään siis niin kun, fiksustikin ne on niin kun, mä sanon meidän lääkekaapiksi, me sanotaan lääkekaapiksi, semmoista isoa keittiön komeroa niin kun, kattoasti. Siellä on niin kun, paljon hyllyjä ja sitten siellä on semmoisia sinisiä muovilaatikkoja, tämmöisiä monitoimikoreja, jossa on niinku lääkkeitä, rasvoja, lällällää. Sitten siellä yllällä on niinku, onko siellä jotain patteria ja lappua tai jotakin tämmöistä. Mutta ylimmällä hyllyllä on sitten vastaavissa laatikoissa ja sitten irrallaankin on jokunen kaikki manuaalit ja takulaput ja semmoiset. Niin se on niinku tällä hetkellä hyvin mahdollinen säilytystapa. Mutta kun niitä aina tulee, kaiken näköisen, sitten pitäisi muistaa niin kuin poistaakin sieltä semmoisia, jotka on niin kuin ennemmin muinoisia, lähtenyt jonnekin kaatopaikalle tai myyty laite tai jotain tämmöistä. Se on niin kuin ärsyttävää. Ja sitten kun tulee kaupassa jonkun ostamassa, kuule nykyään melkein hammastikkuistakin tulee takuulappu, aina tulee sen. Siinä on minä, laitetaan kiinni semmoinen. Se on hyvä, kun ne laittaa sen kiinni, en mä nyt sitä sano, että se on huono, mutta sitten niitä on paljon niitä semmoisia, yritän muistaa, että tästä patterista saat 2 vuoden päästä takuun, jos se patteri on siihen mennessä loppunut. Niin ei, en mä muista. Taikka joku ihan olematon. Kyllä mä ymmärrän nämä isot koneet ja tämmöiset, mutta en minä semmoisia muista sellaisia, onko milloin meidän kattolampun polttimo ostettu. En muista, jos niistä on saanut sitten takkuun. Joo. Se on eri asia, sitten kun pyykkikone menee rikki, niin sitten aina niin kuin manataan, että missä se takuulappu on? Joo, sellaista. Esimerkiksi mulla tuli nyt justiin, kun mä ostin tässä, oliko viime vuoden vaihteessa tai sillä lailla, tuli takuulappu niin kuin laatikon vetonupille. Takuulappu laatikon vetonupille! Se tuli nimittäin justiin tässä niin kuin pari päivää sitten mulle esiin se takkuulappu ja mä ajattelin. En varmana muista sitä. Se pitäisi olla siinä vetonupissa kiinni se takkuulappu, että sen muistaisi sitten, jos se joskus menee, että se ei enää jengalla pysy. Niin. Joo, sellaista. Mitähän muuta? Taustalla näkyy varmaan no ei nyt niin kaaosta, mutta tuolla suunnassa on nuo ollut vähän liian kauan jo tuossa pöydän päällä. Tämä on siis pöytä, tämmöinen pöytä, joka on tehty 2 penkistä. Isä on tehnyt nuo penkit joskus silloin 100 vuotta sitten. Ihan vaan kun meillä oli kotona joku seura tai joku tämmöistä, se halusi äkkiä niin kuin lisätilaa, niin se on niinku yksinkertaisesti tehty tuommoiset penkit. Ja ne on siellä ollut, mutta sitten, olisiko parisen vuotta sitten, niin se tarjosi niitä mulle, tai halusinko minä itse, niin että saisinko mä ne. Ja sitten mä tekasin, katon niistä pöyä. Liitin vaan, katon siihen liimalevyn päälle, ja se on siinä nyt sitten. Talavella vasta, kato, maalasin, tai epetsasin ja lakkasin tuo. Mutta siinä on semmoinen ikävä juttu, että se olisi pitänyt se kansi olla vähän isompi. Että kun se on nyt jämpti, niin joka kerta sinne jalakoihin tärräyttää varpaa, niin sen takia se tuotiin tähän näin, kun se oli olkkarissa. Niin sitten kun muutaman kerran oli itse lyönyt varpaansa, ja sitten kun mieskin löi varpaansa, niin sitten mä ajattelin,
tuon tähän huoneeseen tää penkki, että siihen mä voin nostaa näitä mun tekemiä kaapistoja päälle. Nämä kaikki, mitä te, eikä te kaikkia näkään. Ne on kaikki mun omia tekemiä. Joo. Mitähän muuta? Ja takana näkyy taas, ootas, miten päin mun pitää kääntyä. En minä osaa, väistetään sitten. Taas olisi yksi paperiläjä, mikä pitäisi käydä läpi. Se on siinä, voi olla seuraavat 5 vuotta. Mutta pikkuhiljaa noita papereita käy läpi. Joo, se mitä mä silloin yksi kerta, kysyinköhän mä tämän jo joskus tuossa siskottelussa, mä enää muista. Että jos on talvitakit vielä tuolla naulakossa, niin kannattaako niitä enää pestä? Taisin kysyä silloin. No niin, minä sitten pesin ne lopulta. Mä löysin sieltä nimittäin joitakin talvitakkeja meidän naulakosta. Pesin ne, niin nyt mä löysin sieltä taas yhden. Miten minä silloin huomannut, että siellä on vieläkin talvitakki? Niin löysin taas talvitakki. Kato, kun meillä on niin paljon tuota mustaa takkia siellä, niin siellä aina joku pimmeytyy, joku musta takki sitten, joka oli talvitakki. Niin se on nyt vielä siellä, en mä jaksa sitä pestä. Oho, ja sitä paitsi nuo pojatkin kasvaa niin nopea, että hänellä ei enää mikään mahukkaa ensi talvena. Ne on pitkiä poikia, ne on molemmat minusta. Minä alan olemaan pienin tässä perheessä pian. Joo, sellaista. Kinkkumittari on edelleen tuossa tiskipöydällä. En minä sitä saa. Miten se on niin? Eihän se vaatisi kuin pikkusen pesausta, niin se olisi siinä. En minä, ei. Ohoja, se on niin vaikeaa, jotenkin. Se, miten sen saisi pestyä, on niin, että joku tulee viereen valamomaan, että pese se kinkkumittari. Taikka mä laittaisin kameran kuvaamaan itseäni, että mä pesen sitä kinkkumittaria. Tänään mä ajattelin, että pitäisi laittaa kamera kuvaamaan, kun mä pesen meidän jääkaappeja, kun ne on taas sontaset. Se, mikä ärsyttää siellä erityisesti, kato, kun me syödään tosi paljon maksamakkaraa ja varsinkin pojat. Ja sitä yhtä sorttia maksamakkaraa. Niin sitten kato, kun siellä voi olla yhtäkään ostettu 3 maksamakkaraa, niitä pitkiä pätkiä. Niin ne on kaikki aukastu yhteen aikaan. Että ei syödä yhtä loppuun ja sitten vasta seuraava, vaan siellä oli yksikin kerta 3 avattua maksamakkaraa. Niin sitten kun niitä käytetään, ne ottaa sieltä päästä näin. Ja sitten meillä on jotenkin sellainen typerä tapa, tai en mä tiedä onko se typerä tapa, niin se veitsi kulkee mukana. Voirasian mukana kulkee veitsi, aina siihen päälle laitetaan se voirasia. Ennen me tehtiin semmoinen halakieema siihen, että sai niinku, voi vehti sai olla siellä omassa purkissansa. Kannessa oli semmoinen halakieema. Niin nyt se on sitten vaan lätkästy siihen voipurkin päälle. Niin nyt sitten sama on noiden, mikä nuo on? Maksalaatikot. Ei, maksalaatikot! Kun maksamakkarat. Niin niiden voiveitsi menee, tai ei mihän voiveitsi, kun se on yleensä semmoinen terävä veitsi, koska sitä pitää leikata lisää, kato sitä maksamakkaran kuorta irti. Niin niitä on sitten siellä levällä ja sitä on sitä maksamakkaran mössöä siellä pitkin poikki. Sitten ne kuivaa sellaiseksi ärsyttäväksi. Meillä on hyvä siinä mielessä, kun meillä on koirat, niin sitten aina kun se maksamakkaran pää tulee semmos kuivaksi, niin sitten se vaan niin kuin läps, plats, syö, plats, niin koirat syö ne, kato ne päädyt, mitkä on kuivanut jo. Joskus mä oon semmoinen innokas ja ahkera, että mä laitan ne sinne ruokalautaselle ja piliputan ne niin kuin valmiiksi tämmöiseksi siivuiksi. Mutta se on harvemmin, kun mä oon niin innokas. Se on vaan itse, kun jos itse tekee ja siliputtee, niin se on niin kuin silleen hyvä, että sitten mä saan itse pestä sen myös sen muovin siitä ja ottaa ne katon ne metallipalat sieltä päästä pois. Ne menee metalliin mulla. Mutta sitten, kun joku muu aukaisee, niin sitten ne on niitä avattuja paketteja siellä kaapissa. Niin. Mitä teille kuuluu? Kertokaa mulle, mitä teille kuuluu. Joo, sellaista. Mitäs vielä? Mun piti oikein katsoa, että miten kauan mä oon lässyttänyt. En mä nyt turhan päiten täällä lässytä, jos ei ketään kiinnostakaan. Apua! Nyt tämä meni jotenkin kummallisesti. 20 minuuttia ajan joutavaa puhunut tässä.
Joo, ehkä se riittää tällä kertaa. Katsotaan nyt, mitä mä sitten seuraavaksi puhun. Kyselkää multa jotakin, niin minä voin sitten vastata. Joku oli kysynytkin, että mitä mulle kuuluu, niin ei mulla nyt tämän kummempaa kuulu. On välillä niitä väsypäiviä, ettei oikein jaksa mitään, ei ole enää päivänä jaksaa jotakin. Mutta tämä on kivaa, tämä teille höpöttäminen, että en mä osais puhua. Teille höpöttäminen on kivaa. Kun vaan joku tulisi kahtomaan minua. Mutta heippa!